Otan alkuun tuota Luukkaan evankeliumi 14 ja sanoin, että sydämelle puhuu parannuksen teosta. Se on niin tärkeä aihe ja Jumala antoi sen sydämen uskon rukouksesta parannuksen teosta puhua. Ja on sitten tuossa toisessa on sitten vähän myös vaikeista ajoista ja tuomioajoista ja Herran päivästä ja tämmöistä, mutta siitä vanhurskauden auringosta, joka nousee, mutta parannuksen teosta. Ja mä uskon, että kun nälänhädän aika tulee, niin tulee siinä aikana tulee kääntymystä, synneistä kääntymystä ja parannusta. Ja siihen aitoina vilvittämään sydämen katumuksen ja parannukseen tuleekin se, kun uskotaan Jeesuksen hänen verensä, niin Jeesuksen veren puhdistus ja ikuinen elämä ihmiselle. Silloin myös luvataan taivas, kun hänellä on puhdas sydän. Kun ihminen kuolee synneissään, hän joutuu kadotukseen synneissään, helvetin tuleen. Mutta jos hän kuolee puhdas sydämisenä, hän on saanut kaikki synnit anteeksi Jumalan armosta, lahjaksi, uskosta, vapahtaa Jeesuksen. Hän pääsee puhdas sydämisenä taivaaseen. Sen synnin palkka on kuolema, mutta Jumalan armolahja ja ikuinen elämä. Kristuksessa Jeesuksessa meidän Herrassamme. Ja otan eka Luukkaan evankeliumin lukusta 15. Täällä on tuhlaajapoika vertauksesta. Niin mä luen kuitenkin jakeen 7 ensin, luku 15 ja 7. Ja Raamattu sanoo näin Jeesuksen nimessä, että minä sanon teille, samoin on taivaassa suurempi ilo yhdestä syntisestä, joka kääntyy kuin 99 vanhurskaasta, jotka eivät parannusta tarvitse. Eli Jumalalla on ilo ja taivaassa on ilo ja enkeleillä on ilo siitä, kun yksikin syntinen kääntyy ja saa armon, pääsee vanhurskaaksi puhtaaksi Jumalan edessä Jeesuksen veren kautta. Että kiitos Jumalalle. Mutta sitten on niitä vanhurskaita, jotka on jo parannuksen tehnyt, Jeesuksen veren kautta vanhurskaat, he eivät parannusta tarvitse. Ja Jumala haluaa, että me ollaan semmoisessa asemassa Jumalalle, että me ollaan vanhurskaat Jeesuksen veren tähden, sillä on vanhurskaan voimalle rukoussa myös paljon aikaan. Ja otan nyt vertaus tuhlaajapojasta, jakeesta 11. Vielä Jeesus sanoi, eräällä miehellä oli kaksi poikaa, nuorempi heistä sanoi isälleen, isä, anna minulle se osa omaisuudesta, joka kuuluu minulle. Niin isä jakoi omaisuutensa poikien kesken, muutaman päivän kuluttua nuorempi pojista kokosi kaiken, mitä omisti ja matkusti kaukaiseen maahan. Siellä hän tuhlasi koko omaisuutensa viettäen paheellista elämää, synnillistä elämää. Näin Raamattu sanoo. Kun hän oli tuhlannut kaiken, tuli siihen maahan ankara nälänhätä ja hän alkoi kärsiä puutetta, sanoi Jumalan sana. Ja silloin hän lyöttäytyi erään sen maan kansalaisen seuraan ja tämä lähetti hänet tiluksilleen sikoja paimentamaan. Hän olisi halunnut ravita itsensä palkohedelmillä, joita siat söivät, mutta niitäkään ei kukaan hänelle antanut. Silloin hän meni itseensä ja sanoi, kuinka monella minun isäni palkkalaisilla on yllin kyllin leipää, mutta minä kuolen täällä nälkään. Eli tässä nähdään, että nälänhädän aikana tämä, kun hän oli menettänyt niin kuin koko omaisuutensa viettäen pahallista elämää, synnillistä elämää, niin nälänhädän aikana tämä meni itsensä tämä tuhlaajapoika ja katui ja tuli takaisin sitten isän luoksi, voidaan lukea sitä tästä luvusta 15 ja hän teki parannuksen ja silloin tulikin Jumalan armo siihen. Jumalan tahto on armahtaa katuvaa syntistä ihmistä. Eli tämä on Jeesuksen kertomasta vertauksesta. Tämä ihan tähän alkuun, että tuli mieleen, että puhua myös tästä, että nälänhädän kautta uskon, että tulee herätystä. Että nälänhädän kautta ihmisiä kääntyy Jumalan puoleen. Siitä on Jumalan puhunut. Näyttänyt näkyä, että sirppi lähetään samaan aikaan, kun nälänhätä tulee. Samaan aikaan tulee herätystä, elonkorjuaikaa. Ja Jeesuksen nimessä. Ja sitten otan korinttolaiskirjeestä. Ensimmäinen korinttolaiskirje 6. luku. Eli nyt puhutaan synnistä ja puhutaan parannuksesta. Synti on se, mikä erottaa ihmisen Jumalasta. Synti on se, mikä vie ihmisen kadotukseen lopulta, jos ihminen ei tee parannusta synneistään. Eli jos ihminen kuolee synti sydämessään, jos ihminen kuolee pahoissa teoissaan, hän saa synnin palkan, pahuutensa palkan, joka on kuolema. Ja nimenomaan puhun nyt tässä toisesta kuolemasta, sielun kuolemasta. Ja toinen kuolema on tulta ja rikkiä palava järvi, eli iankaikkinen kadotus, helvetti. Eli jos ihminen kuolee synnissään, hän ei pääse taivaaseen, vaan ikuiseen kadotukseen. Vain puhdas sydäminen pelastuu. Sen tähden on tärkeää tietää, että mistä kaikesta meidän tulee synnistä tehdä parannus ja oppia tuntemaan totuus Jumalan sanasta ja totuus tekee meistä vapaita ja Jumalan sana parantaa. Jeesuksen veri saa myös meitä puhdistaa, kun me kadumme syntiä ja turvaamme uskossa vapahtaa Jeesukseen. Eli ensimmäinen korinttolaiskirje 6. luku ja jakeesta, aloitetaan jakeesta 5. Tässä puhutaan uskovien välistä riita-asioista, eli siitä kuinka tämä on kirjoittu Jumalan seurakunnalle,
Korintossa pyhille Kristuksessa. Tämä on asiayhteydessä, puhutaan uskoville, puhutaan seurakunnalle, Jumalan lapsille. Ja tämä on nyt tärkeää, että sä ymmärrät. Ja tämä on kirjoitettu uskoville Jumalan sanassa tässä. Jakeesta 5 aloitan asiayhteyden tähden, että nähdään, että tämä on uskovien väliset riita-asiat. Puhutaan seurakunnalle siis. Sanon tämän teidän häpeäksenne, eikö joukossa ole yhtäkään viisasta, joka kykenisi ratkaisemaan veljen väliset asiat, sanoi siis Paavali Korintoseurakunnan. Nyt veli käy oikeutta veljeä vastaan ja vielä uskosta osattomien edessä. Eli tämmöinen oli tilanne Korintoseurakunnan siellä joidenkin veljen kohdalla. Teille on jo yleensä vahingoksi, että käytte oikeutta keskenänne. Miksi ette ennemmin kärsi vääryyttä? Miksi ette ennemmin anna riistää itseltänne? Ja sen sijaan te itse teette vääryyttä, sanoi Paavali näille veljille, jotka teki vääryyttä. Sen sijaan te itse teette vääryyttä ja riistätte vieläpä veljiltä. Ja sen jälkeen Paavali antaa vakavan varoituksen ja puhuu siitä, että vääryyden tekijä ei peri Jumalan valtakunta. Hän varoittaa siitä, että älkää eksykö. Tämä on puhuttu seurakunnalle, Korintoseurakunnalle, pyhille Kristukselle. Älkää eksykö, vääryyden tekijät ei peri Jumalan valtakunta. Eli jakeesta 9. Luemme tuon 8 uudestaan kuitenkin. Sen sijaan te itse teette vääryyttä ja riistätte vieläpä veljiltä, uskoviltä. Ettekö tiedä, etteivät vääryyden tekijät peri Jumalan valtakuntaa? Ja tämä sanotaan 6 kertaa tässä luvussa 6. Ensimmäisessä korintolaiskirjassa sanotaan, ettekö tiedä. Tärkeää, että me tiedämme, mitä Jumalan sana sanoo, sillä me eksymme, jos me emme tunne kirjoituksia Jumalan voimaa. Eli sanotaan, ettekö tiedä, etteivät vääryyden tekijät peri Jumalan valtakuntaa, ja sanotaan, älkää eksykö, kehottaa Paavali seurakuntaa. Eivät, sitä luettelee, näiden harjoittajat, synnin harjoittajat, eivät peri Jumalan valtakuntaa, kun vääryyden tekijä kattaa aika paljon. Tässä ei ole kaikkia luotelu, mutta paljon on. Jos näitä harjoittaa ihminen, hän ei peri Jumalan valtakuntaa, ei pääse synti sydämessään, synneessä ihminen taivaaseen, vaan parannus tulee tehdä, jos mieli ei päästä taivaaseen. Eli eivät haureelliset, eivät epäjumalan palvelijat, eivät avion rikkojat, irstailijat, eivät homoseksuaalisuuden harjoittajat, eivät varkaat, eivät ahneet, eivät juomarit, pilkkaajat, eivätkä riistäjät peri Jumalan valtakuntaa. Tästä nostan 2, nyt on ensimmäisen ja toisen, haureelliset ja epäjumalan palvelijat. Ihminen, joka katsoo vierasta naista miestä himoitenkin, hän on sydämessään jo tehnyt huori hänen kanssaan, opettaa Jumalan sana. Ja silloin se on tosi vakava tilaisuus, ihmisellä on sydämessäänkin, sydämen tasollakin on haureutta tai aviorikosta tai mitä tahansa syntiä, koska synti kadottaa ihmisen kadotuksen, hän ei peri Jumalan valtakuntaa, jos ihminen elää, harjoittaa tämmöistä syntiä. Eli joka katsoo vierasta naista miestä himoa, että hän on sydämessään jo tehnyt huorin hänen kanssaan. Eli huorin teko on sitä, että on avioliiton ulkopuolella oleva tämmöinen yhdyntä tai sydämen tasollakin. Se riittää. Ja sitten epäjumalan palvelijat. Eli jos joku asia ihmisellä on elämässä, hänen sydämessään tärkeämpi kuin Jumala, hänen pyhä tahtonsa, hänen sanansa, niin silloin se tulee meille epäjumalaksi. Että joka ihminen, joka ei ole valmis luopumaan kaikesta, mitä hänellä on, hän ei voi olla minun opetuslapseni, sanoi Jeesus Kristus Luukka-evankeliumissa 14. Mä en nyt lue sitä täältä, Luukka 14 luona, jos ei ole valmis luopumaan kaikesta, joka ei luovu kaikesta, mitä hänellä on, ei voi olla minun opetuslapseni. Jos joku asia on tärkeämpi kuin Jumala, hänen tahtonsa ja pyhä sanansa, niin silloin se asia tulee epäjumalaksi ihmiselle. Jos se on tärkeämpi kuin Jumala, niin silloin se on epäjumala ihmiselle. Ja epäjumalan palvelija ei peri Jumalan valtakuntaa. Tärkeä valvoa sydäntä, että mikään asia ei tule esteeksi niin kuin Jumalan suhteelle, Jumalan tahdon tekemiselle. Esimerkiksi ihmispelko asettaa myös ansan. Jos katsotaan opetuksessa henkilöön, aletaan toisille opettaa eri tavalla ja ei uskalta puhua totuutta, niin silloin aletaan niin kuin vilpistelemään. Ja vilpilliset väärintekijät ei peri Jumalan valtakuntaa. Meidän pitäisi mielestellä ihmisiä, vaan miellyttää Jumalaa, joka koettelee meidän sydämemme, että väärintekijä ei peri Jumalan valtakuntaa. On tärkeää ihmisen valvoa sydäntä, että hänellä olisi aina puhdas Jeesuksen verenläpäisessä sydän, ettei hän joudu helvettiin kadotukseen, kuiluihin, iankaikkiseen rangaistukseen, synti sydämessään, vaan tähän valvoisana puhdas sydän Jeesus verran pystyy, niin pääsee taivaaseen kerran perille. Eli vääryntekijä ei peri Jumalan valtakuntaa, älkää eksykö, sanon Paavali Korinton seurakunnalle uskoville varoituksena. Eli eivät haureelliset, eivätkä epäjumalan palvelijat, eivät avion rikkojat, irstailijat, eivät homoseksuaaliset harjoittajat,
eivät varkaat, eivät ahneet, eivätkä juomarit, pilkkaat, eivätkä riistäjät peri Jumalan valtakuntaa, sanoo opettaa Jumalan sana, apostolien opetus. Ja siinä meidän tulee pysyä Jeesuksen nimessä. Eli tuollaisia jotkut teistäkin olivat, mutta te olette antaneet pestä itsenne. Te olette pyhitettyä ja vanhurskautettuja Herran Jeesuksen Kristuksen nimessä ja Jumalamme hengessä. Eli Jumala voi uudistaa meitä hänen verensä, Jeesuksen veren kautta ja Pyhän Hengen ja Jumalan sanan kautta niin, että me emme enää elä niissä lihan teoissa, synnillisissä teoissa, itsekään luonnon vallassa, vaan me elettäisiin puhdasta ja pyhää elämää Jumalan tahdon mukaan. Eli parannus täytyy tehdä synnestä, jos mieli pääsi taivaan. Se on parannus tai helvetti, se on parannus tai kadotus. Jeesus sanoi, samoin te kaikki, eli jokainen on samalla viivalla, samoin te kaikki, ellette käänny. Ellei te tee parannusta, että tuhoudutte, että hukutte. Ja se, minne ihminen hukkuu, ei ole mikä tahansa järvi, vaan se on tulinen järvi. Seitä piinataan aina ja ikuisesti. Ikuinen häpeä, ikuinen kauhu ja ikuinen rangaistus. Siellä on itku ja hammasta kirjoitus. Tärkeää, että ihmisellä on puhdas sydän, Jeesuksen vapahteen verellä pesty, niin hän pääsee taivaaseen. Eli meidän tärkeää, niin kuin Paavali sanoi Timoteukseen, valvo itseäsi ja myös sana julistajalle varsinkin, että valvo itseäsi ja valvo opetustasi, niin sinä pelastat itsesi sekä ne, jotka sinua kuulevat. Eli tärkeää on, että me valvomme itseämme ja valvomme opetusta myös, että me pelastaisimme itsemme ja me pelastaisimme ne, jotka meitä kuulevat. Ja Paavalikin puhuu siitä, että minä, joka muille saarnaa, tulisi hylätyksi. Eli se ei todellakaan, että kerran pelosta, aina pelosta, vaan meidän tulee valvoa sitä, että meillä olisi puhdas sydän Jeesuksen verellä pesty. Eli parannus tulee tehdä synneestä, syntielämästä, jos mieli pääsi taivaaseen. Eli käydään vähän lisää näitä listoja, että Efesoskirjan 5. luku, että millaiset asiat on syntiä, mikä erottaa ihmisen Jumalasta, vie lopulta kadotukseen, jos ihminen ei tee siitä sydämestään parannusta. Ja yhden sanon tässä vaikka anteeksi antamattomuus, katkeruus. Jos ihminen ei anna anteeksi sydämestään lähimmäiselleen, niin silloin myöskään taivaan isä, Jumala ei anna anteeksi meille meidän rikkomuksia. Eli anteeksi antamattomuus on myös synti, joka erottaa ihmisen Jumalasta, joka vie lopulta kadotukseen. Sillä ilman syntien anteeksaamista ei ole myöskään pelastusta. Sen takia ilman parannusta synnestä ei ole pelastusta, koska ei ole anteeksi antoa ilman parannusta. Eli tehkää parannus synnestä, kääntykää, että teidän synnit pyyhitään pois Jeesuksen veressä, että virvoituksen siunauksen aika tulisi Herran kasvoista opettaa meille Jumalan sanasta, voimme löytää sen. Eli sitten Efesolaiskirjan 5. luku. Sieltä Jumalan sanasta ensimmäisestä jakeesta voin aloittaa. Siellä sanotaan mahtavasti sillä tavalla, että katsotaan täältä, että olkaa Jeesuksen nimestä, olkaa siis Jumalan seuraajia, niin kuin rakkaat lapset. Jumala kutsuu meitä olla Jumalan seuraajia. Jumalan tahdon, Jumalan sanan seuraa, niin kuin rakkaat lapset. Ei olla saatanan seuraaja, me eletään samassa tottelemattomuuden, pahuuden esimerkissä, mitä saatana noudatteli tottelematon Jumalalle ylpeys, vaan me oltaisi kuuliaisia Jumalalle ja hänen sanalle. Eli olkaa siis Jumalan seuraaja, niin kuin rakkaat lapset. Ja jae 2 jatkaa, Raamattu sanoo, että vaeltakaa rakkaudessa. Eli rakkaus on myös sitä, että ei etsi omaa etua, vaan toisen parasta. Meillä tulee rakkaudessa elää, eli pitää Jumalan käskyt ja noudattaa totuutta rakkaudessa, että nähtäisiin kerran ikuinen elämä, kun meillä on synnit saanut anteeksi. Jeesuksen verellä pesty puhdas sydän armostaan pelastus uskon kautta hänen katuvalle. Eli valtakaa rakkaudessa niin kuin Kristuskin rakasti meitä ja antoi itsensä meidän puolestamme lahjaksi ja suloisesti tuoksuvaksi uhriksi Jumalalle. Eli Jeesus ristillä sovitti veressä meidän pahojen tekojen synteen rangaistuksen ristillä. Ja meidänkin kutsutaan antamaan ristillä oman lihamme ristiinnaulitse, oma elämämme niin, että me antaudumme Jumalalle, puhdistumme Jeesuksen veressä, Jeesuksen veressä, ja meillä on puhdas sydän ja pyhässä hengessä antaudumme palvelemaan Jumalaa. Emme elä lihassa itsellemme mielessä, vaan palvelemme muita rakkaudessa ja totuudessa. Teemme hyvää, emme pahaa. Eli Jumala kutsuu käyttämään pahasta ja tekemään hyvää. Kaikesta synnistä ja riitaisuudesta, kaikesta pois. Jumala kutsuu meitä kääntymään. Eli jakeesta 3. Mutta haureutta, jälleen tulee tämä haureus, ja minkäänlaista saastaisuutta tai ahneutta, ahneus on myös epäjumalan palvelus, älköön edes mainittako teidän keskuudessanne, eihän se sovi pyhille, ei myöskään rivoutta ja typerää puhetta tai ilveilyä, jotka ovat sopimattomia, vaan pikemminkin kiitosta. Tässä Paavali puhuu Efesoksen seurakunnalle, Jumalan seurakunnan pyhille Kristuksessa.
tehän tiedätte hyvin, ja 5, ettei yhdelläkään haureellisella eikä saastaisella ole perintöosaa Kristuksen ja Jumalan valtakunnassa, ei myöskään ahneella, sillä hän on epäjumalan palvelija. Tässä hän sanoi, että te tiedätte hyvin. Me olisi tärkeää, että me tiedämme, joka hän sanoi, ettekö tiedä. Ja tärkeää, että me tiedämme hyvin, että oikeasti me ymmärrämme sen, että vääryyden tekijä ei peri Jumalan valtakuntaa. Haureellinen saastainen ei ole perintöosa Kristus Jumalan valtakunnassa, vaan jos ihminen kuolee synneessään pahoissa teoista, hän saa silloin perinnökseen palkaksi, hän saa synnin palkan, joka on kuolema, ja toinen kuolema on se sielun kuolema, eli tulinen järvi helvetissä, ikuinen rangaistus kadotuksessa. Jos ei tee parannusta synnestä, ei pääse taivaaseen. Eli tehän tiedätte hyvin, ettei yhdelläkään haurellisessa eikä saastaisella ole perintösaa Kristuksen Jumalan valtakunnassa, ei myöskään ahneella, sillä hän on epäjumalan palvelija. Jos ihminen on ahne, vaikka rahan ahne, ja hän tekee valintoja niin, että hän etsiikin vaikka mainetta, hän etsii kunniaa, hän etsii jotain menestystä vaikka rahallisesti tai muuten, eikä kysykään Jumalan tahtoa. Et jos ihminen ei ole valmis luopumaan kaikesta, mitä hänellä on, hän ei voi olla Jeesuksen opetuslapsi. Hän tulee valmis olla ottamaan risti joka päivä seurata Jeesusta, että hän olisi Jeesuksen opetuslapsi, Jeesuksen seuraaja, Jeesuksen omien sanojen mukaan. Eli tärkeää, että me valvotamaan sydän, että meillä on puhdas sydän, Jeesus verran pesty aina, ettei mikään synti on meidän elämässä, mikään ei ole tärkeämpi kuin Jumala, hänen pyhä tahtonsa, hänen sanansa, vaan me ollaan puhdas sydämissä, meillä ei ole epäjumalan palveluita, me ei ole matkalla kadotukseen, helvetti, vaan puhdas sydämisenä ikuisen elämän taivaassa, ikuisen rauhan ja ilon Jeesuksen tykö taivaissa. Sitten Paavali jatkaa Efesoksen seuraavalla jakeessa 6, seuraava jae sanoo näin, että älkää antako kenenkään pettää itseänne. Eli Paavali varoittaa nyt seurakuntaa ja puhuu näin seurakunnalle, Efesoksen seurakunnalle, pyhille Kristus, älkää antako kenenkään pettää itseänne tyhjillä puheilla, sillä niiden vuoksi Jumalan viha kohtaa tottelemattomuuden lapsia. Eli tottelemattomuuden lapsia kohtaa Jumalan viha, mutta joka tulee kuuliaiseksi Jumalan pojalle ja on Jeesuksen verellä pesty, niin, eli tekee parannuksia, tulee sydämestään uskollisessa kuuliaisessa Jumalan pojalle, hän on pelastettu, hän on matkalla taivaassa, hän on puhdas sydän, Jeesuksen verellä pesty. Eli älkää antako kenenkään eksyttää tai pettää itseänne tyhjillä puheilla, sen niiden vuoksi Jumala vielä kohtaa tottelemattomia lapsia. Ja 7. Älkää siis olko niihin osallisia heidän kanssaan. Tässä varoitetaan jälleen seurakuntaa, että älkää siis olko niihin osallisia heidän kanssaan. Ja Paavali jatkaa seurakunnalle, ennen te olitte pimeys, mutta nyt te olette valo Herrassa, vaeltakaa valon lapsina, sillä valon hedelmä ilmenee kaikenlaisena hyvyytenä, vanhurskautena ja totuutena. Tutkikaa siis, mikä on Herralle mielestä. Tärkeää, että me tutkimme Jumalan sanasta, Jumalan pyhästä sanasta, mikä on Jumalan tahto, ja me elämme Jumalan tahdon mukaan, Jumalan sanan mukaan, että me ei eletä synnissä. Että ihminen ei ole matkalla kadotuksen helvettiin, vaan ihminen on puhdas sydämensä matkalla taivaassa. Eli ilman parannusta näistä synneistä, tässäkin luetellaan, niin ihminen ei peri Jumalan valtakuntaa, ellei hänellä ole puhdas sydän Jeesuksen verellä pestyä. Meillä tulisi olla rakkautta puhua totuutta niin, että ihminen ymmärtää se, että mikä niin kuin erottaa ihmisen Jumalasta, mikä vie ihmisen kadotukseen helvettiin. Että meidän täytyisi olla rakkautta, saarnata, julistaa Jumalan sanaa niin kuin rakkaudessa totuutta, että ihmiset ymmärtävät, että he menee kadotukseen, jos ei tee parannusta synnestä, jos ei tee parannusta haureudesta, juoppoudesta, jos ei tee parannusta epäjumalan palveluksesta, mikä epäjumala se voi ollakaan, mistä tahansa anteeksi antamattomuudesta, vihasta toista ihmistä kohtaan. Niin kuin Raamattu sanoi, joka vihaa veljää, vihaa lähimmäistään, hän on murhaaja. Ja sydämen tasolla ikään kuin, eikä yhdelläkään murhaajalla ole ikuista elämää, joka hänessä pysyisi. Jos ihminen kuolee viha, katkeruus toista ihmistä kohtaan sydämessä, hän ei peri Jumalan valtakuntaa, hän joutuu kadotukseen helvettiin. Tutkikaa, mikä on Herralle mieleistä, opettaa Jumalan sana. Tärkeää on myös tutkia itseämme, että olemmeko me oikeasti uskossa, olemmeko me siis uskollisuudessa, olemmeko me uskon kuuliaisuudessa Jeesusta kohtaan, vai onko meillä syntiä elämässä. Ja nähdä se, että Jumalan henki, Jeesus vaikuttaa meissä todella. Sillä syntiä estää, se vie siunauksen ihmiseltä ja tulee myös rukouksille este, jos ihminen elää synnissä, niin kuin Jumalan sanan opettaa. Mutta joka syntiä tunnustaa ja ne hylkää, tekee parannuksen, hän saa armon. Nöyrälle, katuvalle tulee armo, uskosta vapahtaa Jeesuksen, mutta ylpeälle, joka ei kadu syntiään, joka ei halua parannusta tehdä, armoa ei tule ja silloin ei ole pelastusta myöskään ilman armoa, ilman syntiän anteeksiantoa, ilman parannusta siis ei ole pelastusta, vaan tulta ja rikkipalava järvi, helvetti, on ihmisten osa, joka ei kadu syntejä, käänny synneestään ja vapahtajan puoleen ja turvaa Jeesuksen veren. Eli Jumala rakastaa ihmistä, haluaa antaa anteeksi synnit jokaiselle, mutta se tulee vain aitoon vilpyttämään sydämen katumukseen ja parannukseen, Jeesuksen veren puhdistukseen ja uskomalla.
Eli tärkeä on tutkia itseänsä. Siellä puhutaan korintolaiskirjan lopussa myös semmoinenkin ajatus, että on tärkeää, niin kuin, tässä kohtaa se on ehtoollisasetuksen sanoen siinä yhteydessä, puhutaan sellainenkin ajatus, että jos meitä tuomitaan, niin se on omalla tavallaan tuomitaan sitä synnillisyyttä meissä itsessämme, niin se on hyväksi, että me tehtäisiin niin kuin parannus siitä synnistä, eli koska totuus tekee vapaaksi, meillä olisi rakkaat ylistä totuutta. Ja täällä sanotaan siis ensimmäinen korinttolaiskirja luku 11, ja täällä sanotaan ja 31, mutta jos tutkisimme itseämme, meitä ei tuomittaisi, mutta, ja 32, mutta kun meitä tuomitaan, se on meille kuritusta, ettei meitä yhdessä maailman kanssa tuomittaisi kadotukseen. Eli tässäkin nähdään selvästi, voi käydä niin, että uskova ihminen yhdessä maailman kanssa tuomitaan kadotukseen helvettiin, jos ei hän tee parannusta synneestä. Eli tämä on ehtoollissanoisen lopussa, ja mä ainakin toivoisin, että kun ehtoollisasetuksenat lausutaan, niin tämäkin luettaisiin kerta kaikkiaan. Jumalan sanassa tuota se esille, että meidän täytyy tutkia itseämme, koetella itseämme, että olemmeko me oikealla tiellä ja tehdä parannusta ja valvoa meidän sydän, että meillä olisi puhdas sydän Jeesus verpeistä, me ollaan matkalla taivaaseen, eikä synneessään helvettiin, vaan puhdas sydämisen taivaaseen. Eli sitten vielä Galattalaiskirjan 5. luku, Jumalan sanassa, Paavali nytte, apostoli opettaa tämän Galattian seurakunnalle ja pyhille Kristuksille. Tämäkin on uskoville kirjoitettu. Ja tässä me nähdään, että nämä Jumalan sana varoituksia on Jumalan seurakunnalle ja kaikkia ihmisiä tietenkin myös koskee, mutta Jumalan seurakunnalle on kirjoitettu. Eli jakeesta luvusta 5 ja jakeesta 6, jos puhutaan hengessä vaeltamista, vaeltakaa hengessä. Jeesuksen nimessä Raamattu sanoi näin, että minä sanon, vaeltakaa hengessä niin, ette toteuta lihan himoa. Eli henki kuolettamessa lihan teot, että me voimme elää puhdasta pyhää elämää hengen voimassa ja hengen innoituksen elää Jumalan tahdon mukaan ja todistaa Jeesuksesta omalla elämällä sanoin ja teoin. Meidän tulisi olla rakkautta kertoa totuutta ihmisille, että syntiset kääntyisivät Herran puoleen, sais armon Jeesuksen veressä, ristin veressä puhdistuksia, olisi matkalla taivaassa ikuiselämään. Sillä mitään epäpyhää, mitään epäpuhdasta ei pääse siihen pyhään kaupunkiin, eli taivaaseen jostain kirjoitettuna tässä pyhässä Jumalan sanassa. Eli mitään epäpyhää iljetyksetekijää ei pääse sisälliseen kaupunkiin, niin kuin ilmestyskirja opettaa. Vain puhdas sydäminen pelastuu. Se, joka on sanonut kaikki synnit anteeksi Jeesuksen ristin veressä, niin pääsee taivaaseen, taivaan porteissa sisälle. Mitään epäpyhää ei pääse taivaaseen, vain puhdas sydäminen pääsee taivaaseen. Eli jae 16, luvusta 5, galattalaisille. Paavali jatkaa näin. Jumalan sana sanoo, minä sanon, vaeltakaa hengessä niin, ette toteuta lihanhimoa. Eli hengessä voimme vaeltaa niin, ettei lihanhimoa täytä. Liha himoitsee henkeä vastaan ja henki lihaa vastaan. Ne ovat toisiaan vastaan niin, ette tee sitä, mitä tahdotte. Mutta jos henki johdattaa teitä, jos henki kuljettaa meitä, te ette ole lain alaisen. Silloin me teemme, me ollaan vapaat tekemään, mitä me tahdomme. Me ei tarvitse olla synnin orjo. Silloin me ei olla sen lain alaisia, että me emme tee, mitä itse tahdomme. Me teemme sitä, mitä me emme tahdo. Vaan Jumala antaa meille vapauden pyhässä hengessä. Siellä, missä on Herran henki, siellä on vapaus. Eli Jeesuksen veressä ja pyhässä hengessä on myös vapaus ihmisellä annattu ja luvattu ja parannukseen uskosta vapahtajan Herran Jeesukseen. Eli sitten sanotaan, lihan teot ovat ilmeisiä, eli itsekään luonnon teot ovat ilmeisiä, vanhan luonnon teot, joka on jokaisella ihmisellä, mutta uskovilla myös on tämä liha vielä olemassa. Niitä ovat haureus jälleen kerran, ja kun näitä, tässä on taas tämä lista, joka niitä harjoittaa, ei peri Jumalan valtakuntaa, ei pääse taivaaseen, jos ei tee parannusta näistä nimetyistä asioista. Niitä ovat haureus, saastaisuus, irstaus, epäjumalien palveleminen. On monenlaisia epäjumalia, mikä voi olla sydämessä tärkeämpi kuin Jumalan tahto ja sana. Niistä tulee tehdä parannus, hylätä synti. Niin kuin sanotaan, luopukoon vääryydestä jokainen, joka Herran nimen mainitsi. Me tulee valvoa, meillä on puhdas sydän Jeesuksen verran peistä, niin että me itse pelastuisimme. Ja myös sana julistelee, palvoo opetusta myös niin, että ne, jotka kuulevat ja tottelevat sitä sanaa, mitä me julistamme, niin hekin pelastuisivat ja tekee parannuksen syntielämästä. Ja turvaa Jeesuksen vereen. Ristin vereen saa anteeksi syntinsä. Jumalan armosta, uskosta, lahjaksi Jeesukseen se on jokaiselle tarjolla. Eli lihan teot ovat ilmoista, niitä on haureus, saastaisuus, irstaus, epäjumalien palveleminen. Eli joku asia, mikä on tärkeämpi kuin Jumalan tahto, Jumalan sana, niin se tulee epäjumalaksi ihmiselle. Noituus on myös yksi synti, joka luetellaan vihamielisyydet. Jos on vihaa toista ihmistä kohtaan, niin kuin sanoo, on murhaaja sydämen tasolla, ei peri Jumalan valtakuntaa, ellei tee parannusta. Riita, eli riitaisuus, ihminen, joka elää riitaisuudessa.
ei peri Jumalan valtakuntaa, ellei tee parannusta, joutuu kadotukseen, jos kuolee riitaisuus tai synti sydämessä, saa sen synnin pahuuden palkan, joka on kuolema. Ja toinen kuolema on tulinen järvi, sielun kuolema. Ja puhutaan riitaisuuden jälkeen, riidan jälkeen kiivaus, eli semmoinen lihallinen kiivaus. Me voidaan kiivastua ja kiiva alkaa aina Herran pelon puolesta. Meidän tulisi kiivailla oikein Jumalan sanan totuuden puolesta. Mutta semmoinen lihallinen kiivastuminen, missä ei ole jumalallista rakkautta, niin se on sitten syntiä. Eli ei tulisi kiivailla niin kuin väärällä tavalla toisia vastaan. Ja vihat ja juonittelut, sekin on synti, joka kadottaa ihmisen, niin kuin nämä muutkin eripuraisuudet, harhaopit. Otan vaikka Jehovan todistaa, otan semmoisen, niin kuin tässä otan, että siellä on niin selviä asioita monia, mitkä on väärin Jumalan tahdon vastaista. Että otan Jeesuksen jumaluus, otan pois ja esimerkiksi kielletään iankaikkinen kadotus, että ei olekaan ikuista rangaistusta, ikuista helvettiä. Ja kun Raamattu sanoi, että kaikkien valehtelijoiden osa, kun on valehtelija, että eksyttää muita, on harhaoppia julistaa, harhauttaa, eksyttää ihmisiä, niin kaikkien valehtelijoiden osa on tultaa rikkiä palavassa järvessä, opettaa Jumalansa. Ja kaikki, jotka rakastavat ja noudattavat valhetta, joka elää vääryydessä, meillä tulee olla rakkaus totuuteen, voidaksemme pelastua. Eli tulee tehdä parannus, ja voidaksemme pelastua. Saa synnit anteeksi Jeesuksen ristin veressä, kun turvaa ja uskoo häneen. Aitoon vilpittämään katumukseen tulee Jumalan armo. Uskosta Herraan vapahtaa Jeesuksen hänen verensä. Eli puhutaan myös harhaopit. Ja otanpa, no enpä sano muuta tähän, että harhaopit, sitten kateus, kateellisuus. Sekin on synti, joka kadottaa juomingit, mässäilyjä, muut sellaiset, muut sen kaltaiset. Eli vääryyden tekijä, katsoa paljon, vääryyden tekijät ei peri Jumalan valtakunta. Älkää eksyke, sanotaan Jumalan seurakunnalle, Paavali sanoi. Meidän tulee pysyä apostoliopetuksi, Jumalan sanan opetuksi, eikä mennä yli se, mikä on kirjoitettu, vaan Jumalan sana on totuus. Ja totuus voi tehdä vapaaksi. Meidän tulee rakastaa ihmisen, julistaa totuutta, julistaa syntien anteeksaamista parannukseen, vain ainoastaan parannukseen. Ei ole syntien anteeksaamista ilman katumusta, ilman parannusta, mutta vain aitoon parannukseen, vilpittämään syntien tunnustamiseen, haluamiseen hylätä, hylkäämisen katumukseen, tulee Jumalan armo, uskosta vapahtaa Jeesuksen, hänen Jumalan poika, hänen ristisen veressä. Eli aina parannukseen tulee syntien anteeksaaminen Jeesuksen nimessä veressä. Täytyy valvoa sydäntä, että olisi taivaaseen matkalla ja tiellä Jeesuksen nimessä. Halleluja. Me ei tiedetä päivää eikä hetkeä, jolloin Herramme tulee tai meillä on meidän lähtö tulee. Kun lähtö tulee, on tärkeää, että meillä on puhdas sydän. Koska jokaisen ihmisen niin kuin on määrätty, että kun meillä on puhdas sydän Jeesus verellä pesty, niin päästään taivaaseen. Ja Raamattu lupaa ja sanoo siitä, että näinkin, että jokaisen ihmisen on kerran kuoltava ja sen jälkeen tulee tuomio, viimeinen tuomio, että ihminen menee joko ikuiseen elämään tai ikuiseen kadotukseen. Tärkeää, että kun me lähdetään tästä ajasta, kun Jeesus tulee takaisin tai me kuolemme valman kautta, niin että meillä on puhdas sydän Jeesus verellä pesty, päästään taivaaseen sisälle, koska vääryyden tekijä, synnin harjoittaja ei peri Jumalan valtakuntaa. Eli valvotaan sydämen tila, että se olisi Jeesuksen verellä pesty. Eli kateus suli siinä, juomink mässyllä ja muut sellaiset. Ja Paavali jatkaa, sanon teille etukäteen, kuten ennenkin olen sanonut, hyvin selvästi on tämä sana, kuten ennenkin olen sanonut, että ne, jotka tällaista tekevät, jotka tämmöistä harjoittavat, eivät peri Jumalan valtakuntaa, opettaa Jumalan sana. Ja tuolla sanotaan, mutta hengen hedelmä, pyhän hengen hedelmä on rakkaus, ilo, rauha, pitkämielisyys, kärsivällisyys, ystävällisyys, hyvyys, uskollisuus tai usko, sävyisyys ja itsehillintä. Ja näitä vastaan ei ole laki. Näitä Jumalan henki vaikuttaa meissä Jumalan tahdonmukaista elämää. Kuoletamme lihan hengellä. Ja sanotaan, ne jotka ovat Kristuksen Jeesuksen omia, ovat ristinnaulineet lihansa, vanhan luontonsa, itsekellä on himoinen ja haluinen. Jos me hengessä elämme, vaeltakaa myös hengessä. Älkäämme tavoitelko turhaa kunniaa, ärsytellä ja kadehtien toisemme. Tärkeää, että meidän vilpitön halu on aina palvella ja rakastaa lähimmäistä ja Jumalaa. Et olkoon rakkautemme vilpitön, meidän tulee vilpittömästi etsiä toisen ihmisten etua meidän sanoin ja teoin. Ja siis kun me langetaan, kun tehdään virheitä, niin Jumala ole minulle syntissä armolle. Jeesuksen nimessä veressä, sitä voi rukoilla. Ja Jeesuksen veri puhdistaa, kun me kadumme aidosti ja haluamme hylätä synnin, niin armo tulee parannuksen Jeesuksen veressä. Ja sitten mä otan tuolla luvusta 6 vielä jatkan. Galattalaiskirjan luku 6, jakeet 7-8. Älkää eksykö. Jumala ei salli pilkata itseään. Mitä ihminen kylvää, sitä hän myös niittää. Ja Raamattu sanoo, antaa 2 vaihtoehtoa. Joka kylvää lihansa, eli elää lihan mukaan, elää näissä lihan teoissa. Me tiedämme, ei peri Jumalan valtakunta, vaan joka kylvää lihansa, niittää lihasta turmeluksen.
mutta joka kylvää henkeen, eli elää hengen mukaan, niin hän niittää hengestä iankaikkisen elämän. Annetaan kaksi vaihtoehtoa uskovalle ihmiselle. Niittää joko ikuinen elämä, kun vaeltaa hengen mukaan, puhdasta elämä, tai sitten niittää ikuinen turmelus, tuho, tuomia, kun kylvää ja elää lihan mukaan. Eli tärkeä on valvoa, että me elettäisiin pyhää elämää, Jeesuksen verellä oltaisiin pesty puhtaaksi, Jeesuksen nimessä veressä. Näin voidaan olla siunattuja. Ja siellä sanotaan, että älkää eksykö, sillä jumalaiselle pilkata itseään. Mitä ihminen kylvää, sitä myös niittää. Ja Jumalan siunausta sinulle, Jumala rakastaa sinua, haluaa auttaa sinua. Ja tähän tulee vielä toinen osio, mutta sitä ennen luen vielä Jaakobin kirjeestä luvusta 5, kaksi viimeistä jaetta täältä. Jaakobin kirja luku 5, ja täällä sanotaan näin, että veljeni, jos joku teistä eksyy totuudesta ja toinen saa hänet palaamaan takaisin, niin tietäkää, että se, joka palauttaa syntisen hänen harhateiltään ja eksymyksestään valheesta takaisin totuuteen, niin pelastaa hänen sielunsa kuolemasta, puhutaan sielun kuolemasta, ja peittää syntien paljouden. Ja sen takia on rakkautta puhua totuutta, koska rakkaus peittää syntien paljouden. Tärkeää, että ihmiset voisivat palata eksymyksen tieltä, valheesta, synneistään ja parannuksesta, tulla takaisin totuuteen, totuustielle, Jeesustielle, Jumalan tielle, että ovat matkalla taivaaseen. Et silloin pelastuu ihmisen sielu kuolemasta, eli toisesta kuolemasta, joka on se sielun kuolema, eli tulinen järvi. Eli Jumala rakastaa sua, siunassa sinulle. Toinen osa jatkuu tästä sitten. Amen. Okei, muutama ajatus vielä Herran päivästä ja siitä auringon nousta, mikä tulee. Mä uskon, että vanhurskauden aurinko nousee Herran puunusta ja Herran päivän aurinko nousee. Silloin on parantuminen sen siipien alla. Ja niin kuin Herra Jumalahan on aurinko ja kilpi, niin kuin sanotaan, onko se psalmi 84, että Herra Jumala on aurinko kilpi, niin hän on se vanhurskauden aurinko, nousee. Ja Herran päivän hän onkin yksin korkea. Ja hän parantaa sinä aikana kansansa vammat, mutta se on myös samalla vaikea ajanjakso se Herran päivä. Se on tuomioiden ajanjakso ja se on tämmöinen hyvin vaikea ajanjakso. Siitä ihan lyhyesti tähän loppuun vielä Herran päivästä ja tuomion ajanjaksosta ja vanhurskauden auringosta. Eli Malakkian kirja luku 3 ja jakeesta 19 eteenpäin. Sillä katso, se päivä tulee, eli Herran päivä, sillä katso, se päivä tulee, joka palaa kuin pätsi. Kaikki julkijat ja kaikki jumalattomuuden, synnin, vääryyden harjoittajat, tässäkin varoitus harjoittaa syntiä, kaikki julkijat ja kaikki jumalattomuuden harjoittavat ovat silloin kuin oljen korsia. Heidät polttaa se päivä, joka tulee, sanoo Herra Sebaot, niin ettei heistä jää juurta eikä oksaa. En usko, että tämä aika on hyvin pian tulossa. Herran päivä alkaa hyvin pian ja uskon itsekin saavan elää siinä aikana. Siinä tämän aikana on tehtävä monilla meillä Jumalan palvelijoilla, jotka nytkin elää. Ja 20. Mutta teille, siinä aikana, mutta teille, jotka pelkäätte minun nimeäni, eli Herran nimeä, voi koittaa vanhurskauden aurinko ja parantuminen sen siipien suojassa. Te lähdette ulos ja hypitte. Te hypitte kuin syöttövasikat. Te tallaatte jumalattomat ja he ovat tomua teidän jalkapohjien alla. Sinä päivänä, jonka minä teen, sanoo Herra Sebaot. Ja silloin tulee myös, niin kuin 23 sanoo, katso, minä lähetän teille profeetta Elian ennen kuin tulee Herran päivä, se suuri ja pelottava. Hän kääntää jälleen isien sydämet lasten puoleen, lasten sydämet heidän isiensä puolen, ette minä tulisi ja löysi maata ja vihkisi sitä tuhon omaksi. Tietenkin Johannes Kastaja oli profeetta Elian hengessä, mutta uskon, että Elia vielä tulee, Eeli tulee. Se on jännä. Siitäkin on joskus tullut rukouksessa ajatusta. Mutta Herran päivä alkaa hyvin pian. Mä otan muutamaa raamatunkaan tästä vielä. Jesaja 63, jakeesta 4. Ehkä aloitan siitä jakeesta tällä kertaa. Jesaja 63. Mä aloitan tosta ja sitten kolmosesta kuitenkin. Eli tässä puhutaan Herran vihan päivästä, luvussa 63. Kuurnan minä poljin, minä yksinäni, ei ketään kansojen joukosta ollut kanssani. Minä poljin heidät vihassani, tallasin heidät kiivaudessani, ja niin heidän vertaan roiskui vaatteellini, ja minä tahrasin koko pukuni. Sillä koston päivä oli mielessäni, Herran päivä tämmöinen koston päivä, palkanmaksuaika, tuomioiden aika, ja lunastettujen vuosi oli tullut.
Eli samaan aikaan tulee tämmöinen lunastettujen vuosi, lunastus, parantuminen, vapautuminen, kun samaan aikaan tulee myös tämä koston päivä Herranpäivän ajaksi. Sillä koston päivä oli mielessäni ja lunastettujen vuosi oli tullut. Minä katselin ympärille, mutta ei ollut auttajaa. Ja minä ihmettelin, kun ei kukaan tullut tuekseni. Silloin oma käsivärteni auttoi minua ja vihani tuli tuekseni. Minä tallasin kansat vihassani ja juovutin heidät kiivaudessani. Minä vuodatin maahan heidän verensä. Tulee hyvin vaikea ajanjakso. Joskus Jumala puhukin mulle siitä, että koko maailman historian vaikein aika alkaa. Ja mä uskon, että sen kaltaista aikaa en ollut eikä tule sen jälkeen enää tuleva. Ja Jeesuskin puhuu Matteus 24, muistaakseni Danielissakin puhutaan siitä, että Jeesus puhuu, että jos niitä päiviä ei lyhennä, että se yksikään liha pelastuisi, mitä valittujen tähden ajat lyhennä, ja tulee hyvin vaikea ajanjakso, Herran päivä, mutta silloin se on myös lunastuttujen vuosi samalla, ja samalla se on parantuminen Herran niin kuin siipien alla, kun hän nousee niin kuin aurinko vapauttamaan kanssa, mutta se on samalla tuomioiden aika. Eli se on niin kuin palkanmaksuaika, että palkan maksu tulee kullekin tekojensa mukaan. Jo täällä maan päällä Herra niin kuin tuomitsee ja tuo tämmöisen tuomioiden ajan ja palkanmaksun ajan. Hyvin vaikea aika jakso on tulossa. Luen vielä uudestaan tuosta Malakkiluvusta 3 jakeen 20. Mutta teille, jotka pelkäätte minun nimeäni, koittaa vanhuskauden aurinko ja parantuminen sen siipien suojassa. Te lähdette ulos ja hypitte kuin syöttövasikat. Nyt mä otan Jesaja 30 ja 26. Jesaja 30 ja 26. Tämä on mielenkiintoinen. Voi se Herra ohjaa, että tästä tämä myös jae voi puhua ja jakaa. Tää sanotaan näin, Jesaja 30 ja 26. Puhutaan ajasta, jolloin kuun valo on silloin kuin auringon valo. Eli kuukolla kuvaa seurakunta, aurinko niin kuin Herraa, Jumalaa. Eli kuun valo on silloin kuin auringon valo. Ja auringon valo on 7-kertainen kuin 7 päivän valo sinä päivänä, jona Herra sitoo kansansa vammat ja parantaa siihen isketyt haavat. Mä uskon, että tämmöinen aika tulee, jolla Herra parantaa kansansa vammat. Ja Herran niin kuin kuukin valo loistaa silloin kuin auringon valo. Kuin Herran valo, mutta 7-kertaisena Jumalan valo. Väkevä asia. Ja sinä päivänä Herra sitoo kansan vammat ja parantaa sen iskityt haavat. Mutta sitten vielä seuraava jää sanoo, hän katsoo, Herran nimi tulee kaukaa. Hänen vihansa leimua savupilvi on sankka. Hänen huulensa ovat täynnä kiivautta, hänen kielensä ovat kuin kuluttava tuli. Hänen henkäyksensä on kuin tulviva virta, joka ulottuu kaulan asti. Se panee, ja se seuloo kansakuntia hävityksen seulalla ja panee eksyttävät suitset kansojen suupieliin. Kuitenkin se pointti on se, että samaan aikaan kun tulee Herran päivänä tulee tuomioiden aika, palkanmaksuaika jumalattomille, he saavat paha saa palkkansa, mutta myös vanhuskas saa nauttia silloin tekojensa hedelmistä. Mä uskon, että Herra parantaa silloin kansansa ja tuo tämmöisen herätyksen ajan. Ja kerran näinkin semmoisen näin, kun mä olin rukouksessa, että Jumala puhuu, että samaan aikaan tulee herätyksen aika, samaan aikaan tulee myös tämmöinen tuomioiden ajanjakso. Siitä tuli sydämelle voi myös jakaa. Ja mä näin siis oven, mä rukoilin, mä näin näyn. Mä olin Haapsalussa ja näin niin kuin oven. Ja sen oven takana oli leijona ja oven takana oli myös sirppi. Ja Jumala puhuu, että samaan aikaan tulee herätyksen ajanjakso, samaan aikaan tulee elonleikkuu aika, mutta samaan aikaan tulee myös tuomioiden ajanjakso. Mä uskon, että tämmöinen tuomioiden puhdistuksen aikaan tulossa ja herätyksen aika samalla. Jumala puhuu siinä samalla kolmesta ihmisryhmästä. Tulee niin kuin sellainen herätys, niin pyhä herätys, että silloin jopa kuolee ihmisiä. Silloin jopa ihmisiä kuolee niissä joissakin tilaisuuksissa. Nimittäin Jumala puhuu kolmesta ihmisryhmästä. Yksi ryhmä oli semmoinen, jotka kuolevat ja kaatuvat, mutta ei enää nouse. Vähän niin kuin Anneksen Safiralla apostolien teko 5. luvussa. Ja sitten myös tuli sydämellä, että silloin tulee myös siinä kokouksiin tulee myös semmoisen ihmisryhmä, että jotkut tulee voimakkaaseen synnin tuntoon. Ja niin kuin Jumalan henki, Jumalan sana, Jumalan lain kautta saat vaikuttaa synnin tuntoon ihmis. Ja he tulee parannukseen, he tulee kääntymykseen. Ja kolmas ihmisryhmä on semmoinen, joka jää vähän sivummalle, menee vähän sivummalle. Mä uskon, että tulossa yksi vaikea ajan jakso ja tulee herätystä ja tuomion aikaa samaan aikaan. Tulee elonleikku aika samalla, kun tulee tämä Herran päivän aurinko nousee, vanhuskauden aurinko nousee. Mutta otan täältä nyt vielä Matteuksen evankeliumista 13. Eli tässä on kylväjä vertaus, sitten on myös
myös se toinen vertaus pellon rikkaviljasta, eli Jeesus Kristus täällä profetoi ja puhuu meille myös. Se on hyvä tutkia näitä profetallista ilmoista, jotka Jumala on ilmoittanut sanassaan. Eli Jeesus puhuu Matteus luku 13. Hän puhuu myös tästä elonleikkuuajasta, herätyksestä, joka tulee tämmöinen niin kuin maailmanajan lopulla. Mutta ottaa ensin toi kylvää vertaus ajatus, sitten vasta pellon rikkaviljasta. Eli kylvää vertaus, Matteus 13. Mä luen tästä jakesta 3. Ja hän puhui heille paljon vertauksilla. Hän sanoi, kuulkaa, kylvää lähti kylvämään. Hänen kylväessään muutamat siemenistä putosivat tien oheen, ja linnut tulivat ja söivät ne. Toiset putosivat kallioperälle, missä niillä ei ollut tarpeeksi maata. Ne nousivat pian oralle, koska niillä ei ollut syvää maata. Ja huomaa, nyt puhutaan auringosta taas. Mutta auringon noustua oraat paahtuivat, ja koska niillä ei ollut juurta, ne kuivettuivat. Ja sitten toiset taas putosivat orjantappuroihin, ja orjantappurat kasvoivat ja tukahduttivat oraan. Ja sitten viimeinen, mutta toiset putosivat hyvään maahan ja tuottivat sadon, jotkut 100, jotkut 60, jotkut 30 jyvää, jolla on korvat se kuulkoon. Tärkeää, että meillä on korvat kuulla, mitä henki seurakunnalle sanoo. Että Jumalan henki saa avaa meille Jumalan sana, mitä on tulossa hyvin pian. Usko, että tämä vanhuskauden aurinko nousee ja tulee vaikea aika ja silloin tulee myös herätystä, mutta tulee myös luopumusta. Sillä kylvävertauksen selitys, jakeesta 18, luvun 13, Matteus evankeliumi. Kuulkaa siis vertaus kylväjästä. Kun joku kuulee valtakunnan sanan eikä ymmärrä sitä, niin tulee paha ja tempaa pois sen, mikä on kylvetty hänen sydämeensä. Tätä tarkoittaa se, mikä on kylvetty tien oheen. Siinä oli ensimmäinen sydämen maaperä. Sitten kallio perälle kylvetty kuvaa ihmistä, joka sanan Jumalan sanan kuulles ottaa sen heti iloiten vastaan, mutta kuule mitä jatkuu. Tämä on nyt se aurinkoon liittyvä ja se juureen liittyvä. Koska hänellä ei ole juurta itsessään, kun ei ole juurtunut itse Jeesuksen Kristuksen Jumalan sanaa, niin hän kestää vain hetken ja luopuu heti, kun tulee ahdistus tai vaino sanan tähden. Mä uskon, että se aurinko nousee, tulee ahdistus, tulee vaino sanan tähden myös. Ja jos ihminen ei ole juurtunut Jumalan sanaan, Jeesukseen, Kristukseen, niin koska hänellä ei ole juurta itsessään, hän kestää vain hetken ja luopuu heti, kun tulee ahdistus tai vaino sanan tähden. Ja tärkeää on, että kun tämä auringon noustua, niin me oltaisiin niin kuin juurtuneita Jeesukseen. Nyt on aika valmistautua, nyt on aika kuunnella, lukea Jumalan sanaa, oppia tuntemaan Herra Jeesus Kristus henkilökohtaisesti, läheisesti ja kuunnella ja totella häntä, elää kuuliaisuus hänen edessä, hänen kanssaan. Ja vielä jatkuu tämä kylävertauksen selitys. Eli tämä sanotaan, että kun tulee ahdistus tai vaino sanan tähän, niin silloin jotkut luopuu. Eli kun tämä aurinko nousee, silloin se tapahtuu. Orjan tappuroiden kylvetty kuvaa ihmistä, joka kuulee sanan, mutta tämän maailman huolet ja rikkauden viettelys tukahduttavat sanan, ja hän jää hedelmättömäksi. Voi jäädä hedelmättömäksi, kun tulee tämmöisiä asioita elämään. Mutta hyvään maahan kylvetty tarkoittaa ihmistä, joka kuulee sanan, Jumalan sanan, ja ymmärtää sen, ja tuottaa sanan, joka 100, joku 60, joku 30 jyvää. Tärkeää, että me ollaan niitä, jotka hyvään sanaan kylvetään Jumalan sana, ja me säilytämme vilpittömässä sydämessä Jumalan sanan, ja kestävästi tuotamme satoa, lisää sitä Jumalan sanan, Jumalan hengen aikaan saamaan vaikuttamaan hengen hedelmää, hyvää hedelmää. 100, mikä 60, mikä 30. Että me vilpittömässä sydämessä säilytämme Jumalan sanan ja elämme sen mukaan ja tuotamme kestävästi satoa. Me eletään sanan mukaan. Meillä on vain sanan kuulijoita, vaan ollaan myös sanan tekijöitä. Että me ei olla itse petoksi, eletään olla pettään itsemme. Sitten vertaus rikkaviljasta. Matteus 13, sama luku jatkaa ja Jeesus puhuu täällä jakeesta 24 eteenpäin. Heti seuraava jae kylvävertauksen selityksen jälkeen. Jeesus kertoo heille toisen vertauksen. Taivasten valtakunta on verrattavissa mieheen, joka kylvi hyvää siementä peltoonsa. Mutta ihmisten nukkuessa, hänen vihamiehensä tuli, kylvi vehnän sekaan rikkaviljaa ja lähti pois. Kun vilja kasvoi ja teki tähkää, silloin myös rikkavilja tuli näkyviin. Palvelijat menivät isäntänsä luo ja kysyivät, Herra, etkö kylvänyt peltoosi hyvää siementä?
mistä siihen sitten on tullut rikkaviljaa? Hän sanoi heille, sen on vihamies kylvänyt. Niin palvelijat sanoivat hänelle, tahdotko, että menemme kokoamaan sen? Mutta hän sanoi, en, ettette rikkaviljaa kootessanne nyhtäisi sen mukana vehnääkin. Antakaa niiden molempien kasvaa yhdessä sadon korjuuseen asti. Korjuun aikana minä sanon leikkuu väelle, kootkaa ensin rikkavilja ja sitokaa se kimppuin poltettavaksi, mutta vehnä korjatkaa aittaani. Ja nyt tulee vielä rikkavilja vertauksen selitys. Jeesus jatkaa ja profeetallisesti puhuu näin. Sitten Jeesus jätti väkijoukon ja meni asuntoonsa. Opetuslapset tulivat hänen luokseen ja sanoivat, selitä meille vertaus pellon rikkaviljasta. Hän vastasi, hyvän siemenen kylväjä on ihmisen poika, eli Jumalan poika, Jeesus Kristus. Pelto on maailma, hyvä siemen on valtakunnan lapset, mutta rikkavilja on pahan lapset. Vihamieska sen kylvi on paholainen, sadon korjun aika, leikkuaika on maailman ajan loppu ja leikkuu väki on enkelit. Enkelitkin toimii siinä leikkuussa. Niin kuin rikka vilja kootaan ja poltetaan tulessa, niin tapahtuu maailman ajan lopussa. Ihmisen poika lähettää enkelinsä ja he kokoavat hänen valtakunnastaan, eli kun ymmärrän oikein, ihmisen pojan, Jumalan valtakunnasta siis. Ihmisen poika lähettää enkelinsä ja kokoavat hänen valtakunnastaan kaikki, jotka ovat viettelykseksi. Ja kaikki, jotka harjoittavat vääryyttä, jälleen jotka harjoittavat vääryyttä, elävät vääryntekijänä, harjoittaa syntyä pahuutta, niin heille tämä he palavat kun tuli. Niin sanotaan näin, he heittävät heidät tuliseen pätsiin, siellä on oleva itku ja hammasten kiristys. Ja sitten vielä sanotaan 43. Silloin vanhurskaat loistavat isänsä valtakunnassa niin kuin aurinko, jolla on korvat se kuulkoon. Mä uskon, että tämmöinen aika on tulossa, että vanhurskauden aurinko nousee. Herra Jumala on aurinkon kilpi, hän nousee, hän on korkea Herran päivänä. Ja silloin tulee tuomioiden ajanjakso, mutta tuomioiden aikaa samaan aikaan tulee myös niin tuomioaikaa Jumalan huoneistoa ja puhdistus seurakuntaan. Ja Jumala pyhittää seurakunnan ja parantaa kansansa vammat silloin, kun nousee tämä vanhurskauden aurinko, eli Herra itse. Ja silloin myös seurakunta voi loistaa niin kuin aurinko, mutta Jumalan se kuu on niin kuin 7-kertainen se valo. Ja silloin just tulee parantumisaika, se on lunastumisaika, se on vapautuksen aika Jumalan kansalle, myös Israelille, kun Israel viedään oman maansa vaikeuden kautta. Ja uskon näin nälähdä aikana. Ja, mutta myös silloin tulee tämä todella tuomioiden aika ja hyvin vaikea aika alkaa hyvin pian. Herran päivä alkaista. Raamattu puhuu paljon. Mä otan vielä Jesajan kirjasta luvusta 13. Herran päivästä muutama ajatus. Jakesta 5. Eli Herran päivä tulee armottomanaan tässä otsikkona Jesaja 13. Eli he tulevat kaukaisesta maasta, taivaan ääristä, Herra ja hänen vihansa aseet hävittämään koko maan. Vaikeroikaa, sillä Herran päivä on lähellä, se tulee niin kuin hävitys kaikki valtialta. Sen tähden herpoavat kaikki kädet ja kaikkien kuolevaisten sydämet raukeavat. He kauhistuvat, kivut ja tuskat valtaavat heidät kuin synnyttäjä, he vääntelehtivät, tuijottavat toisiinsa hämmästyneinä liekehtivien kasvoin. Katso, Herran päivä tulee armottomana, tulen kiivaus ja vihan hehku, joka autioittaa maan ja hävittää sen syntiset. Ja oikeasti 11. Minä vaadin maanpiirin tilille pahuudestaan ja jumalattomat pahoista teoistaan. Minä teen lopun julkeiden pöyhkeydestä ja painan maahan väkivaltaisten ylpeyden. Ja vielä ajatus, että Herra puhui kerran Ofirin kullasta, kun oli rukouksessa. Ja tämmöinen aika tulee Herran päälle. Minä teen kuolevaiset harvinaisemmiksi kuin puhdas kulta. Ihmiset harvinaisemmiksi kuin Ofirin kulta. Sen tähden minä järisytän taivaat ja maa järkkyy paikaltaan Herran Sebaotin kiivaudesta, hänen vihansa hehkun päivänä. Ja samassa luvussa kes 22 vielä sanotaan, että sen aika tulee, se on lähellä ja sen päiviä ei pidennetä. Eli se on kuitenkin lyhytkestoinen aika, Herran päivä, se on tuomioiden aika, palkamaksuaika, silloin maksetaan palkka kullekin tekojensa mukaan, mutta vanhuskas voi nauttia tekojensa hedelmistä. Herra parantaa kansansa, sitoo sen haavat, vie kansa Israelin omaan maahansa.
mutta silloin tulee tosiaan palkanmaksua, kun myös jumalattomien tuomion aika, ja se päivä on kuitenkin palaa kuin pätsi. Eli tämä vanhurskauden aurinko, Herra itse nousee, ja hän tulee parantamaan kansansa, tulee tuomioiden aikaa, tulee puhdistuksen aikaa, tulee herätyksen aikaa vaikean ajan kautta. Ja tosiaan usko, tulee semmoisia kokouksia, missä ihmisiä myös kuolee Ananian ja Safiran tavoin, ja tulee toiset synnin tuntoa ja kääntyy, tekee parannusta synneistään, että heillä olisi puhdas sydän Jeesuksen veren kautta, olisi matkalla tiellä taivaassa ikuisen elämän. Ja jotkut jäävät sivuun, mutta tärkeää on, veljet ja sisaret, sä valvot, minä valvon, ja me voitaisiin palvella uskollisesti Jumalaa omalla paikallamme, voitaisiin kuulla hänen ääntään, voitaisiin totella hänen ääntään omalla paikallaan, elää Jumalan pelossa, ja meille tulee koittaa vanhurskauden aurinko, me elämme siinä aikana, hän parantaa, parantuminen sen siipien alla. Tulee yksi todella erikoinen aika hyvin pian, vaikea ajanjakso, mutta myös silloin tulee herätystä ja vaikeanään kautta. Uskon, että just nälähätä tulee, sen kautta herätys niin kuin tuhlaajapojalle. Mutta tärkeää on, että tämä parannussanoma tulee hyvin selkeästi, sillä se tulee, se herätyskello soimaan. Ja ne, jotka heräävät siihen, he pelastavat, mutta jotka eivät herää siihen herätyshuutoon ja herätyskelloon, jäävät synneissään uneen elämään, kuolevat synneissään, heidän loppuunsa on kadotus, tulta ja rikki ja palava järvi. Jumalan siunausta sulle, rakas ystävä. Jumalan armoa ja rauhaa sulle. Valvotaan, etsitään Jumalaa ja valvotaan itseämme ja sananjulista, valvotaan opetustamme, niin me pelastamme itsemme ja myös ne, jotka meitä kuulevat. Ja Paavalikin sanoi ja tähän loppuun myös, että hän suuntaa niin kuin lyöntisen oman ruumiin, ettei hän, joka muille saarnaa, itse joutuisi hylätyksi. Tärkeää, että me valvomme, että meillä on se puhdas Jeesuksen verran pesty sydän. Me ollaan taivaaseen tiellä, ei olla eksyksissä, ei olla luopuneita. Mutta jos joku on luopunut tai elää väärällä tiellä, niin joka me voidaan palauttaa heidät totuuteen takaisin, totuuden tielle, ja silloin peittää heidän syntien paljous Jeesuksen veressä ja siinä rakkaudessa, ja silloin ihminen saa taas olla matkalla taivaaseen ikuiseen elämään. Eli valvotaan ja tehdään työtä rukouksiin ja palvele Herraa uskossa iloiten pyhässä hengessä. Aamen. Siunasta sinulle.